Olemme päivittäneet kuluneen kevään aikana Pihlajalinnan strategiaa. Kerron siitä tarkemmin seuraavan varttitunnin aikana. Palaan aluksi lyhyesti vielä viime vuoteen, joka oli toki haastava, mutta toisaalta osoitti, että olemme erittäin iskukykyisiä. Teimme monissa toiminnoissamme erinomaista kasvua. Korona vauhditti digitaalisten työvälineiden käyttöönottoa, hoidimme noin 500 000 vastaanottoa etäkanavissa. Julkisissa palveluissa vastaanotoista jo noin puolet toteutetaan etäpalveluna. Digitaalisuus tulee vaikuttamaan palveluiden yhä parempaan saatavuuteen ja tuottavuuteen tulevinakin vuosina. Asiakaskohtaamiset lisääntyvät, mutta tapahtuvat nyt oikein kohdennetuissa kanavissa, jolloin asiakaskäyntikohtaiset kustannukset laskevat. Onnistuimme myös kasvattamaan merkittävästi palvelumyyntiä julkiselle sektorille, muun muassa Huhtasuon terveysasemaulkoistuksen käynnistyessä Jyväskylässä ja Jokilaakson sairaalassa, jossa jo 40% asiakkaistamme on erikoissairaanhoidon valinnanvapausasiakkaita kaikkialta Suomesta. Työterveyden asiakaskantamme on kasvanut yli 200 000 henkilöasiakkaaseen. Keskeisenä kasvun ajurina ovat digitaaliset palvelut, kilpailukykyinen hinnoittelu sekä onnistuneet yritysostot. Oulun seudulla siirryimme työterveyshuollossa kärkipaikalle työterveysvirran hankinnan myötä. Valtakunnallisestikin kysyntä jatkuu vahvana ja uskomme vuotuiseen 10% asiakasmäärän kasvuun työterveydessä. Vakuutusyhtiökumppanuutemme syvenivät ja vahvistuivat. Tämä näkyy esimerkiksi niin, että koronavuodesta huolimatta uusissa lääkärikeskuksissamme leikkaustoimenpidemäärät kasvoivat yli 10%. Pihlajalinna on ollut koronan hoidossa kokoonsa nähden vahva. Koronatestaus nosti liikevaihtoamme viime vuonna yli 11 000 000 €. Käynnistimme yhteistyön muun muassa Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin kanssa koronatestien näytteenotossa ja olemme tuottaneet HUSille jo yli 125 000 näytteenottoa. Koronarokotuksia olemme antaneet THL:n tilastojen perusteella yksityisistä toimijoista eniten. Näistä lähtökohdista on hyvä edetä toteuttamaan uudistettua strategiaamme, jossa olemme tunnistaneet 3 painopistealuetta. Yhteistyön tiivistämisen julkisen sektorin kanssa, yksityisten palveluiden uudistamisen sekä toiminnan digitalisoinnin. Digitaalisuus on keskeinen elementti kaikessa liiketoimintamme kehityksessä sekä myös uuden palvelutarjoaman ja kumppanuuksien rakentamisessa. Avaan seuraavaksi jokaista painopistettä tarkemmin aloittain yhteistyöstä julkisen sektorin kanssa. Olkoonpa valtakunnallinen sote-organisoituminen mikä tahansa, Pihlajalinna tekee tiivistä yhteistyötä tulevien järjestäjien ja tuottajien kanssa, rakentaen vahvan markkinaposition julkiseen terveydenhuoltoon. Haemme kumppaneidemme kanssa sellaisia uusia toimintamalleja, joiden avulla koko palvelutarjoamamme voidaan yhdistää asiakkaan kannalta saumattomaksi kokonaisuudeksi. Meillä on julkisissa palveluissa yhteisyritystemme kautta vahvat näytöt palveluketjujen tuottamisesta. Nimenomaan hoitopolkuihin ja palveluketjuihin panostamalla olemme kyenneet tuottamaan oikea-aikaisen palveluiden saatavuuden, erinomaisen asiakaskokemuksen ja samalla hillitsemään sosiaali- ja terveydenhuollon kokonaiskulun kasvua. Julkisen sektorin kumppanina tulemme panostamaan niin kutsuttuihin kansansairauksiin, joiden paremmalla hoidolla ja hallinnalla on suuri taloudellinen merkitys. Näitä ovat esimerkiksi diabetes, sydänsairaudet, unenhoito, tuki- ja liikuntaelimistön sairaudet sekä mielen hyvinvointi. Suomessa ja naapurimaissamme on aidosti tarve uusille hoitomalleille. Otetaan esimerkiksi diabeteksen hoito. Suomessa on noin 450 000 diabeetikkoa ja jopa 100 000 sairastaa diabetesta tietämättään. Diabeteshoidon osuus terveydenhuollon menoista on merkittävä, noin 10%.
Seuraavaksi seuraani liittyy diabetesklinikkamme vastaava lääkäri Johan Fagerud. Moi Johan. Hei Teija. Kertoisitko, mitkä ovat diabeteksen hoidon ongelmakohtia tällä hetkellä? Diabeteksen hoidossa suurimmat puutteet ovat jatkuvuudessa ja järjestelmällisyydessä. Lääkärin vaihtuvuus on suuri monessa paikassa, ja kun potilaat ovat monisairaat, niin liitännäissairauksien ehkäisy modernilla lääkehoidolla hukkuu muihin asioihin. Tästä ei seuraa pelkästään potilaiden kärsimystä, vaan yhteiskunnallemme suorien hoitokustannusten lisäksi myös tuottavuusmenetykset vuosittain. Tähän haasteeseen Pihlajalinna tarttuu uudella etälääkäripalveluihin nojautuvalla toimintamallilla. Pystymme tarjoamaan samanlaista hoitoa Helsingistä Utsjoelle. Asiakkaille luodaan juuri hänelle yksilöllinen, tuoreimpiin kansainvälisiin hoitosuosituksiin perustuva hoitosuunnitelma, jossa eri erikoisalojen ammattilaiset toimivat yhdessä potilaan hyödyksi. Pihlajalinnan toimintaperiaate on laadukkaalla hoidolla estää kalliita liitännäissairauksia. Viime kädessä tämä näkyy säästöinä myös kuntien terveydenhuollon menoissa. Kiitos Johan. Kiitos. Uskomme, että tämän tyyppisillä hoitomalleilla on jatkossa suuri kysyntä. Tuomme markkinaan vastaavat tuotteet myös muiden tärkeimpien sairausryhmien osalta ja skaalaamme ne myös yksityisasiakkaillemme työterveyteen ja vakuutusyhtiöyhteistyöhön. Konsernimme kannalta tämä vahvistaa synergiaa entisestään Pihlajalinnan yksityisten ja julkisten palveluiden välillä ja parantaa tuottavuuttamme. Tässä yhteydessä haluan nostaa esiin myös laatupalkitun vastuulääkäripalvelumme. Palvelussa tuotamme geriatriset lääkäripalvelut kotihoitoon ja palveluasumiseen ympäri vuorokauden etäpalvelumallilla. Tulokset ovat olleet erinomaisia ja pisimmät kumppanuudet ovat jatkuneet jo yli 10 vuotta. Palvelusta on muodostunut markkinoille standardi. Pihlajalinna tuottaa palvelua jo 73 kunnalle ja yli viidennekselle suomalaisista asumispalveluasiakkaista. Jatkossa haemme kasvua myös Suomen ulkopuolella laajentumalla uusille maantieteellisille markkinoille. Olemme laajentaneet diabetesklinikkamme Keski-Ruotsiin Jämtlandin alueelle ja kysyntä konseptillemme on kovaa. Laajennamme toimintaamme nyt ripeästi kumppanimme kanssa ja lisäämme palveluvalikoimaa muihinkin hoitopolkuihin ja vastuulääkärimalliin. Edellä kuvattujen palvelumalleja tulemme hyödyntämään myös hiljattain julkistetussa yhteistyössämme Nonna Groupin kanssa. He ovat kehittäneet uuden lähestymistavan asumisratkaisuihin. Tästä kertoo nyt Nonna Groupin toimitusjohtaja Noora Stenvall. Tervetuloa Noora. Hei Teija, kiitos. Meidän unelma Nonna Groupissa on ollut rakentaa Suomeen ikäihmisille uudenlaisia, moderneja ja monimuotoisia asumiskokonaisuuksia. Sellaisia paikkoja, joissa me voisimme myös itse asua joskus tulevaisuudessa ystäviemme kanssa. Suomi ikääntyy Euroopan nopeiten ja meidän huoltosuhde tulee olemaan vuonna 2030 yli 70%. Kysymys kuuluukin, että miten turvaamme parhaan mahdollisen vanhuuden meidän ikäihmisille. Se on aivan selvää, että se vaatii uudenlaista asennetta ja uudenlaista tekemistä. Ikäihmiset vaativat tulevaisuudessa palveluita huomattavasti nykyistä enemmän. He haluavat niitä uudenlaisia teknologisia ratkaisuja, merkityksellisiä ihmissuhteita, yhteisöllisyyttä sekä niitä tarkoin mietittyjä palveluita ja sitoutuneen henkilökunnan palvelemaan heitä. He haluavat sen arvokkaan ja rikkaan elämän aivan sinne elämän loppumetreille asti. Nonna Groupin tarkoituksena on tarjota kaikki nämä palvelut suoraan heille asukkaille kotiin. Samalla pystymme huolehtimaan siitä, että hoito on oikea-aikaista ja ennaltaehkäisevää. Tässä Pihlajalinnan
vastuulääkäripalvelut ja muut digitaaliset ratkaisut tulevat olemaan aivan keskeisessä roolissa. Silver Economy-markkinoiden on arvioitu olevan noin 15 triljoonaa dollaria maailmanlaajuisesti. Se on aivan valtava mahdollisuus, mutta myös valtava haaste. Me haluamme olla Pihlajalinnan kanssa tarjoamassa tälle kasvavalle kohderyhmälle sen parhaan mahdollisen asuinympäristön loistavalla sijainnilla, riittävällä turvalla, niillä läheisillä naapureilla sekä sillä parhaalla mahdollisella kotiin vietävällä palvelulla. Kiitos Noora. Odotan innolla tulevaa yhteistyötämme. Siirrytään seuraavaksi yksityisten palveluiden uudistamiseen. Yli 10 vuoden kokemuksemme julkisista palveluista on syventänyt vaikuttavuuspohjaista ajatteluamme terveydenhuollossa ja osaamistamme hoitoketjujen optimoinnissa. Tämä on siivittänyt onnistumistamme myös yksityisissä palveluissa. Nostan esimerkin vakuutusyhtiöille tuottamistamme palveluista. Viime syksynä lanseerasimme vakuutusyhtiökumppaneillemme hoitoketjun pituuden ja vaikuttavuuden raportoinnin. Sen avulla voimme mitata palveluketjun laatua, toimivuutta ja vaikuttavuutta. Toimintamalli tuo uuden tyyppistä läpinäkyvyyttä muun muassa siitä, kuinka nopeasti asiakkaamme kuntoutuvat työkykyisiksi. Osoitamme kyvykkyytemme alentaa työtapaturmista korvattuja ansionmenetyskorvauksia ja ennaltaehkäistä ennenaikaisia eläköitymisiä. Nämä asiat ovat keskeisiä vakuutusyhtiökumppaneillemme muun muassa korvauskulujen hallinnan näkökulmasta. Seuraavaksi seuraani liittyy Fennian palvelujohtaja Tuulikki Saari. Hei Tuulikki ja tervetuloa! Yhteistyömme on jatkunut ja syventynyt jo yli 5 vuoden ajan. Miten Tuulikki kuvaisit yhteistyötämme? Fennian ja Pihlajalinnan yhteinen yhteistyö on jatkunut tosiaan jo yli 5 vuotta. Alun perin me löydettiin toisemme pitkälle sen takia, että me koettiin, että näissä kahdessa yrityksessä oli jollakin tavalla vähän samaa näköä. Meillä oli hyvin yhteneväiset ajatukset siitä, että mitä lähdetään meidän yhteisen asiakkaan eteen tavoittelemaan. Ja erityisesti se, että millä strategialla me nämä tavoitteet saavutetaan, niin niissä meidän ajatukset meni hyvin yksiin. Ja näistä lähtökohdista, kun lähdettiin tekemään yhteistyötä, niin aika luontevasti yhteinen sävel löytyi hyvin nopeasti. Ja se löytyi sekä duurissa että mollissa. Eli alusta lähtien ollaan koettu, että vaikeatkin asiat ollaan saatu pöydälle ja keskusteltaviksi hyvin matalalla kynnyksellä ja luontevalla tavalla. Ja kuvailisinkin, että tämä meidän yhteistyö on ollut semmoista mutkatonta ja konstailematonta. Meillä on ollut alusta lähtien kova vauhti, eli ollaan myös työtavoissa vähän samantyylisiä siinä, että lähdetään heti tekemään. Ja se on tarkoittanut tietenkin sitä, että samalla kun me tarjotaan jo asiakkaille palveluita ja niihin liittyviä prosesseja, niin me siellä taustalla rakennetaan uutta ja tietenkin myös sitten viilataan ja hiotaan sitä, mitä ollaan jo saatu aikaan. Ja meille on yhdessä ollutkin kunnia-asia se, että meidän asiakkaalle ei näy se, mitä me siellä taustalla tehdään, vaan että me koko aika huolehditaan siitä, että asiakas saa huippupalvelua, ja siinä me ollaan onnistuttu ihan loistavasti. Mä teen tässä nyt 3 keskeistä nostoa meidän yhteistyöstä, sellaisia asioita, jotka on ollut matkassa heti alusta alkaen, ja joihin me ollaan eniten tässä jatkuvasti panostettu. Lähdetään ykkösestä, eli siitä meidän yhteisen asiakkaan ensimmäisestä kosketuspinnasta meidän palveluun. Ja se on meidän tapauksessa Pihlajalinnan meille tuottama Fennia-hoitajapalvelu. Tämä on hoitoon hakeutumisen ja terveysneuvonnan aivan loistava palvelu. Käsi sydämellä voin sanoa, että tämä on paras laatuaan Suomessa. Eli siellä tuotetaan loistavaa asiakaskokemusta. Ja meille se hyöty on se, että asiakas haluaa käyttää palvelua uudestaan, sana kiirii, muutkin asiakkaat haluaa tulla palvelun ääreen, ja sitä kautta asiakkaat sitoutuu meihin. No sitten nämä 2 muuta tekijää liittyy tuohon teidänkin mainitsemaan hoitoketjuajatteluun ja vaikuttavaan hoitoon. Eli kun asiakas
tulee meidän yhteiseen prosessiin, se palvelulupaus, mikä annetaan, on, että asiakas pääsee suoraviivaisesti parhaaseen hoitoon. Ja tämä hoitoketjuajattelu on tietenkin asiakkaan parhaaksi, eli muutoin asiakkaalle tulisi ns. Turhia odotteluaikoja siellä prosessissa. Ja vakuutusyhtiön näkökulmasta taas aina se turha odotteluaika, ne päivät, mitä ehkä kuluu ennen kuin päästään tiettyyn hoitoon, niin se tarkoittaa meille lakisääteisten työtapaturmavahinkojen puolella ulosmaksettuja työkyvyttömyyskorvauksia. Ja tämä on hyötynäkökulmasta meillä aivan keskeinen asia, mihin ollaan panostettu päivästä yksi lähtien todella paljon, ja ne saavutukset, mitä ollaan viivan alle yhdessä tehty ja saatu, ne on tosi merkityksellisiä, ei vaan siinä vahinkomenon säästössä, vaan tietenkin myös asiakaskokemuksessa. Eli tämä on kaikille erinomainen ratkaisu, mitä ollaan yhdessä Pihlajalinnan kanssa tämän hoitoketjujen läpinäköisyyden ja optimoinnin avulla saatu. No sitten vielä viimeisenä kolmantena asiana nimenomaan se hoidon vaikuttavuus ja ajatukset siitä, että miten sitä meidän yhteistä asiakasta olisi hyvä hoitaa niin, että se olisi asiakkaan parhaaksi ja että se asiakkaan saama hoito olisi vaikuttava. Ja jos jossakin, niin täällä ratkotaan sitä lopullista asiakaskokemusta. Ja tässä koen, että Pihlajalinnan edelläkävijyystä niin kuin nimenomaan hoidon vaikuttavuuden osalta on edesauttanut sitä, että meidän yhteisten asiakkaiden kokemus näistä hoitopoluista on niin hyvä kuin mitä se tänä päivänä on. Mitä sitten tulevaisuudessa? Teija puhui omassa puheenvuorossaan digitaalisuudesta. Se me ollaan tunnistettu yhdessä erityisesti tämän korona-ajankin takia yhteiseksi kehityskohteeksi, eli siellä halutaan parantaa sitä meidän asiakkaan digitaalista palvelukokemusta ja ennen kaikkea tehdä se palvelu asiakkaalle hyvin houkuttelevaksi. Näistä lähtökohdista mitä on käynyt läpi, niin haluaisin tiivistää lopuksi sen, että vaikka tämä on klassinen sanonta, niin pätee tässä yhteistyössä hyvin. Eli koen, että se tulos, mitä Fenne ja Pihlajalinna on yhdessä saaneet aikaan, niin se on merkittävästi paljon enemmän kuin mitä olisi yksittäisten osiensa summa. Ja me jatketaan tästä hyvällä energialla ja hyvällä yhteistyöllä pitäen katseet tulevassa. Kiitokset, Tuulikki. Myös työterveyshuollon kehittämisessä olemme kuulleet asiakkaidemme tarpeet. Teemme kuluvana vuonna megasatsauksen digitaalisten palveluiden kehittämisessä. Uudistamme muun muassa työterveysportaaliamme, joka on tärkeä työväline asiakasyritysten ja työterveystiimien välisessä tiiviissä yhteistyössä. Vastauksena kasvavaan kysyntään matalan kynnyksen palveluista lanseeraamme muun muassa Mielenhuoli-kanavan. Palvelussa psykiatrinen hoitaja auttaa työntekijää ja ohjaa hänet edelleen esimerkiksi lyhytterapiaan, univalmennukseen ja muihin palveluihin. Yksityisten palveluiden kokonaiskuvassa panostamme erityisesti kuluttajan kannalta uusiin kiinnostaviin konsepteihin. Esimerkiksi iho- ja estetiikkapalveluiden kysyntä on voimakkaassa kasvussa. Olemme kehittäneet konseptia Uudellamaalla, jossa näimme viime vuonna yli 25% kasvun edelliseen vuoteen verraten. Laajennamme palvelumallin nyt valtakunnalliseksi. Diagnostiikka on liiketoimintasuunnitelmamme keskiössä. Luomme diagnostiikassa kasvua uusien kumppanuuksien ja investointien kautta sekä satsaamalla yksityisasiakkaan palveluihin. Tuomme laboratorion palvelupaketit asiakkaan kannalta entistä helpommin saataville, sillä diagnostiikka ohjaa jatkossa yhä enemmän asiakkaan omahoitoa. Kuvantaminen yhtä aikaa kehittyy ja arkipäiväistyy. Esimerkiksi korkealaatuinen magneettitutkimus korvaa tulevaisuudessa perinteisempiä tutkimusmenetelmiä. Uskomme siis, että diagnostiikan kysyntä ja volyymit kasvavat voimakkaasti tulevaisuudessa. Terveyden edistämistä ei ole saatu tarpeeksi tuotua käytäntöön Suomessa eikä kansainvälisestikään. Näemme tässä huomattavan kasvupotentiaalin tulevaisuudessa. Kuluvalla strategiakaudella laajennamme tarjontaamme ennaltaehkäisevillä ja kokonaisterveyttä edistävillä palveluilla.
Perustana ovat aiemmat panostuksemme tällä alueella, esimerkiksi omistus Forever-liikuntakeskuksissa. Jatkossa tarjoamme asiakkaillemme jokaisessa kohtaamisessa palveluja, joilla voimme aidosti tukea asiakkaan hyvinvointia edistäviä valintoja. Markkinan kehitys ja tarve palveluille on selkeä. Työterveyden palveluissa jo nyt on nähtävissä vahva kasvu työnantajien halukkuudessa panostaa työntekijöidensä hyvinvointiin. Uudet toimintamallimme ohjaavat asiakasta aktiivisesti eri palveluiden piiriin. Tiedämme kokemuksesta, että nimenomaan ohjauksella on todellinen tarve. Tiesittekö esimerkiksi, että tutkimusten mukaan vain puolet lääkärin määräämistä lääkkeistä käytetään lääkärin ohjeiden mukaisesti? Toisaalta me kaikki tiedämme, että liikuntamahdollisuuksia on runsaasti, mutta liian vähäinen liikunta on edelleen tavanomainen terveysriski. Ohjauksen parantamiseksi olemme kehittäneet useita työvälineitä. Lähiaikoina tulemme julkistamaan hyvinvointisovelluksen nimeltään Oma tunto. Sen avulla asiakas voi selvittää, mitkä asiat omassa hyvinvoinnissa eivät ole optimaalisella tasolla. Suomalaisessa terveydenhuollossa tunnetaan jo ennestään liikuntalähete. Kehitimme siitä aidosti dataohjatun työvälineen ammattilaistemme käyttöön. Jatkossa liikuntalähetettä hyödynnetään samaan tapaan kuin vaikkapa lähetettä fysioterapiaan. Vastaanotolla ammattilaista herätetään suosittelemaan asiakkaalle liikuntaa tiettyjen potilastietojärjestelmän kirjattujen diagnoosikoodien kohdalla. Vastaavasti olemme tuoneet Forever-kuntoketjun hyvinvointiportaaliin asiakkaalle terveystietoa ja herätteitä, jotka kannustavat hyödyntämään terveyspalveluitamme. Edellä kuvattujen palvelumallien ja digitaalisuuden ohella panostamme edelleen fyysisen lääkärikeskusverkoston valtakunnalliseen kattavuuteen. Vahvistamme edelleen palveluitamme ja verkostoamme asukastiheillä alueilla ja maakuntakeskuksissa. Tänä vuonna avaamme uudet lääkärikeskukset Lahdessa ja Länsirannikolla. Täyden palvelun lääkärikeskuksia täydentävät jatkossakin lähiasemat asiakastarpeen mukaisesti. Tuomme markkinaan uutena konseptina niin sanotut ultrakevyet siirrettävät lääkäriasemat. Nämä ovat sijoitettavissa myös kumppaneidemme tiloihin asiakasvirtojen äärelle. Olemme käynnistäneet digitaalisen transformaation koko konsernissa. Lähestymme digitaalisuutta kokonaisvaltaisesti kehittämällä palvelutarjontaa sekä panostamalla tuottavuutta ja tehokkuutta lisääviin ratkaisuihin. Palveluiden digitalisoinnissa etenemme kärkihankkeiden kautta kolmella saralla. Kehitämme palveluita kuluttaja-asiakkaan, kumppaniasiakkaiden ja Pihlajalinnan ammattilaisten näkökulmasta. Kehitämme verkkosivustoamme palvelualustana, jota kautta henkilöasiakas pääsee ketterästi suoraan asiantuntijan luo. Verkkosivuston kautta asiakkaillemme avautuu henkilökohtainen palveluvalikoima, Pihlajalinnan omia sekä kumppaneidemme palveluita. Verkkosivulla terveysasioiden rinnalle tulevat hyvinvointia ja terveyttä yhdistävät uudet palvelu- ja omahoitopolut. Tuomme myös työterveysyhteistyöhön uusia toimintamalleja sisältäen digitaalisia työvälineitä asiakasorganisaatioille ja työterveysammattilaisille. Kasvatamme työkykyä ylläpitävää palvelutarjontaa lisäämällä uusia digitaalisia työhyvinvointia tukevia valmennuksia. Keskitymme myös kattavaan tarjontaan matalan kynnyksen digitaalisia palvelukanavia. Ammattilaisten digitaalisissa työkaluissa monipuolistamme mahdollisuuksia etävastaanottoon. Lisäksi kehitämme uuden ammattilaisen mobiilisovelluksen, joka mahdollistaa työasioiden hoitamisen tehokkaasti ja joustavasti myös etänä. Otamme myös käyttöön uusia automatisoituja työvälineitä HR-työhön. Digitalisoinnin edetessä toteutamme koko henkilöstöä koskevan digitaitojen valmennuksen.
Näin varmistamme etupainotteisesti digivälineiden käyttöönoton ensin oman henkilöstön ja heti seuraavassa vaiheessa asiakkaidemme keskuudessa. Kokonaisvaltaisen toimintamallimme ydin on digitaalinen palvelualusta, joka kerää yhteen Pihlajalinnan omat, julkisen sektorin sekä yhteistyökumppaneidemme palvelut. Digitaalisella alustalla kohtaamme kuluttajat arjessa entistä kattavammin. Olemme kotimainen toimija, mutta meillä on kyky tuottaa maailmanluokan ratkaisuja. Pitkän ajan visiomme on luoda asiakastamme mallintava digitaalinen kaksonen, joka tarjoaa uudenlaisen kehitysalustan kumppaneiden tukemalle palvelukehitykselle. Käytössämme on valtavasti laadukasta suomalaista terveysdataa ja tekoälyn tukemia keinoja. Niiden avulla asiantuntijamme luovat ainutlaatuisia ja syvälliseen tietoon perustuvia toimintamalleja. Kuljemme siis määrätietoisesti perinteisestä sairauksien hoitoon keskittyvästä terveydenhuollosta kohti ennakoivia terveen elämän palveluita. Lopuksi haluan kiittää henkilöstöämme. Viime vuoden haasteellisuudesta huolimatta henkilöstömme osoitti äärimmäistä joustavuutta ja kykyä venyä asiakkaidemme ja kumppaneidemme palvelutarpeisiin. Olen ylpeä Pihlajalinnan henkilöstön sitoutuneisuudesta ja vahvasta tekemisen kulttuurista. Tämä tarjoaa erinomaisen lähtökohdan strategiamme toteutukselle. Kiitos myös kaikille yhteistyökumppaneillemme ja tänään erityisesti Tuulikille ja Nooralle, että olitte mukana Pihlajalinnan pääomamarkkinapäivässä. Odotan innolla, että pääsemme yhdessä kehittämään yhteistyötä ja suomalaista terveydenhuoltoa ja hyvinvointia uudelle tasolle.